kaasugrilli 299 ja Black & Decker painepesuri vain 69,95. Katso lisää tarjouksia hongkong.fi. Eurojackpotin päävoitto ihan toisesta maailmasta. Perjantaina jaossa noin 36 miljoonaa euroa. Veikkaus. Iloa elämään. S-Marketin viikon vinkit. Snellman naudan sisäpaisti 7,90 kilo. Rainbow norjalainen lohifilee 7,49 kilo. Sekä mansikkarasia 1,79 kappale. Enemmän kuin edullinen. S-Market. Tämä on haaste. Koeaja mikä tahansa kilpailija ja sen jälkeen uusi Corando. Tiedämme minkä valitset. Vetokykyinen nelivetodiesel oikeaan hintaan. SsangYong. Atria takuuppuja naudan sisäpaisti 9,90 kilo. Rainbow kalkkuna fileerulla 8,95 kilo. Ja Rainbow vihreä rypälerasia 99 senttiä. Tämähän on halpaa kuin Alepassa. Hups, se olikin Alepa. Täältä nousee tämän pääsiäisen matalapaine Suomeen. Se tuo mukanaan räntää ja lunta, ennen kaikkea Itä-Suomeen huomenna, mutta kyllä tuon pääsiäinen näyttää vähän laajemminkin epävakaalta. Ja etelässä lämpötila on vielä plussan puolella, kun täältä tämä sadealue kunnolla pääsee päällemme. Sade alkaa siis aika monin paikoin vetenä, mutta se muuttuu lumisempaan suuntaan. Nimittäin idästä puhaltaa